Kiviile mökiltä terve. Tehdään vähän henkilökohtaisempi video. Jos oot mun kanavaa pitkään seurannut ja varsinkin live-striimeissä mukana ollut, niin monen kertaa niissä on sanonut, että musiikki on mulle ihan älyttömän tärkeä asia elämässä. Mä oon Penskassa asti kuunnellut tosi paljon musiikkia ja oon soittanut itse kitaraa ja mulla on ollut bändiä näin. Se soittohomma ei nyt koskaan ottanut silleen tuulta alle, enkä saanut sitten hirvittävän hyvin opeteltua loppuisesta sitä kitarasoittua, mutta musiikin kuuntelu ja keikolla käynti niin on mulle ihan älyttömän tärkeä asia. Ajattelin, että tehdään semmonen video, missä mä kerron 10 levyä, jotka on jollakin erikoisella tavalla mulle tosi tärkeitä. Tää siis ei oo mikään semmonen top 10 parasta levyä ikinä Chili-Ilen mielestä, vaan ihan semmosia levyjä, jotka on jollakin tosiaan erikoisella tavalla sitten mulle tosi tärkeitä. Toki mukaan mahtuu useampi semmonen ihan älyttömän hyvä levy, jotka vois mennä jopa sinne tosiaan top 2, top 30 kautta aikain, mutta en tosiaan pysty valittamaan mitään 10 parasta levyä ikinä. Jos mä rupesin vaan listaamaan minun mielestä hyviä albumeita, niin siihen ei 200 albumia riittäisi. Ajattelin, että parempi, että ottaa semmonen tosiaan, niin kuin sanoin, niin 10 levyä, jotka on mulle jollakin spesiaalilla tavalla tosi tärkeitä. Semmonen pieni disclaimeri, että valitettavasti en pysty yhtäkään musiikkinäytettä tästä antamaan, koska se video liputettaisiin välittömästi, mutta jotakin albumikuvaa ja pientä ehkä videopätkää Fair Usein nojalla pystyn sitten laittamaan, mutta musiikkinäytettä ei valitettavasti, niin käykää itse kuuntelemaan. Jos ihan alkupäästä lähetään, niin semmonen bändi kuin Hassisen Kone, nokkamiehenä Ismo Alanko ja heidän ensimmäinen levy Täältä tullaan Venäjä. Levy on julkaistu vuonna 80. En ollut edes syntynyt silloin, mutta mä muistan, että ala-asteella jossain ihan alkuvaiheessa olisinko tyyliä ollut nyt sitten ekalla tai tokalla. Tarkkaan en muista ihan, että milloin, mutta mä velipojan kasettikokoelman löysin. Ja siellä oli Hassisen Koneen Täältä tullaan Venäjä. Se oli ensimmäinen kiinnitys tämmöiseen niin kuin oikeasti kitaralla soitettuun musiikkiin sitten, että kun ala-asteella se on kaikki kuunteli sitä pumtsika-pumtsikaa ja muuta, niin se oli semmoinen ihan tosiaan ensimmäisiä kiinnityksiä sitten, kun soitetaan oikeasti kitaralla, rummulla ja bassolla musiikkia. Sitä levyä tulikin sitten kasetilta vingutettua tosi paljon, ja Ismo Alankoa arvostan vieläkin niin kuin taiteilijana tosi paljon. Tokkishan nyt tuo Täältä tulla Venäjä ei ole nyt sitten enää nykykategoriassa mulle mene sitten mihinkään top-listaan niin kuin albumeissa, mutta historiallisesti sillä on mulle iso merkitys. Ja toinen, mihin velipojallakin on osuutta asiaa, niin on Kummelin Artisti maksaa. Velipoika katsoi Kummelia tosi paljon ja tartuttiin sen kummelikuumeen minunkin ja minäkin rupesin kattoon Kummelia sitten ja tykkäsin siitä tosi paljon. Ottaako tohtori pähkinöitä? Joo, no kiitoksia. Ei mitään, pientähän tämä on. Mulla oli muun muassa ostettuna semmonen Kummelin VHS-kasetti, mitä tosi paljon kattoi, ja sitten oli totta kai muitakin jaksoja nauhoitettuna VHS-kasetille. Ja tämä Kummelin Artisti maksaa oli ihan ihka ensimmäinen albumi, minkä minä ostin, ja C-kasettina sen silloin aikanaan ostin. Mä muistan, kun mä penskana pyörällä ajoin ja Walkmanilla sitten kuuntelin tuota Artisti maksaa -albumia. Ja siitä päästään eteenpäin, olin 5. luokalla ja silloin mä rupesin kuuntelemaan Nirvanaa ja Nirvana iski aivan kympillä meikäläiseen. Ja tietenkin Nirvanan Nevermind-albumi oli sitten se kaikista kovin juttu. Albumi on julkaistu vuonna 1991 ja 5. luokalla, kun mulla Nirvana kuume iski, niin Kurt Cobain oli silloin kerran jo ollut kuollut, mutta se ei menoa haitannut, musta tuli kerralla ihan älytön Nirvana-fani ja varmaan koko 5. luokka meni vain ja ainoastaan Nirvanan kuuntelussa. Ja Nevermind oli sitten se albumi, mistä tämä kaikki lähti liikkeelle. Useampia levyjä mä sitten ostin myöhemmin Nirvanalta. Pysytään vielä ala-asteella, Nirvana tuli paljon kuunneltua, niin sitten 5. luokan loppupuolella mulla oli synttärit keväällä ja kaveri oli kopioinut mulle Offspringin Smash-levyn C-kasetille. Ja Nirvana kun iski kovasti, niin iski Offspringikin ja sitten rupesin kuuntelemaan Offspringia tosi paljon. Mä en muista, mun mielestä oli hauskaa, kun mä olin varmaan koko koulusta ensimmäinen, joka Offspringia kuunteli ja alakuun kaikki sitten marmatti, että kuinka tuo on huono ja sitten 1-2 yllättäen siitä tulikin tosi suosittu ja kohta kaikki muutkin rupes kuuntelemaan Offspringia. Ja mä sain tietenkin olla siinä, että että minä olin se ensimmäinen, että mä oon kuunnellut tuota jo pitkään, niin mulla oli silloin penskana mukava olo silloin. Sitten mennään yläasteen puolelle 7. luokalle. 97 Apulanta julkaisi albumin 3. Ja sehän olikin yhden sortin läpimurtolevy sitten. Se on Apulanna muistaakseni 2. levy ja
Siellähän oli sitten nämä kaikki Anna mulle piiskaa ja muut kappaleet sitten, millä Supersuosio Apulanta sitten pääsi. Ja se kolme levy oli semmoinen, se oli mulla ostettuna ja oli ihan CD-llä, että ei ollut enää C-kasettina. Niin muistan, että se oli mulla ostettunakin ja silloin kuuntelin Apulantaa sitten aika paljon. Apulantaa edelleenkin arvostan. Toni Virtanen on erittäin hieno ja taitava muusikko. Ei ole kuitenkaan Apulanta mulle nyt enää semmoinen niin tärkeä tai ei mahu ehkä niin kuin sinne top 20-kymmeneenkään sitten bändeissä, mutta arvostan tosiaan Toni Virtasta muusikkona todella todella paljon. Mutta sen myötä tosiaan yläasteella tuli Apulantaa paljon kuunneltua, niin tuo kolme levy sitten ja oli ensimmäinen Apulannan albumi, jonka ostin ja sitä myöten sitten mun historiallisesti mulle ihan tärkeä levy. Pysytään samana vuonna 1997 CMX julkaisi tämän kokoelmalevyn Cloaca Maxima. Tripla levy ja ei ole tosiaan varsinainen albumi, se on niin kuin sanoin niin kokoelmalevy, mutta se oli mulla ensimmäinen kunnon kosketus CMX:ään. Sitä tripla levyä tulikin sitten vingutettua tosi paljon ja sitä myötä kun tutustuin CMX:ään, niin useamman albumin mä sitten CMX:ltä ostin ja varsinkin yläasteella sitä tuli tosi paljon kuunneltua. Yläasteella mä sitten rupesin tutustumaan raskaampaan musiikkiin. Nirvana ja Offspringin myötä ne nyt ei tietenkään sinällään raskasta musiikkia ole, mutta niiden kautta sitten ajauduin kuuntelemaan raskasta musiikkia. Ja ehkä ensimmäinen tämmönen oikeasti raskas musiikkibändi oli Korn. Ja niitten se ihan ensimmäinen albumi, onko se nyt nimeämätön vai sitten Korn-nimellä kulkeva levy, niin se iski ihan älyttömästi. Mä olin varmaan 7-luokalla sitten, kun mä rupesin Kornia kuuntelemaan. Tämä eka levy on julkaistu 94, eli se oli ollut kyllä jo pitkään ulkona, mutta 7-luokalla 13-vuotiaana sitten, kun pikku Ilkka rupesi kuuntelemaan 7-kielistä kitaran murinaa, niin se sykäytti mua sydämessä jollakin ihan erikoisella tavalla. Korni oli sitten semmoinen bändi, mikä mulla iski aikanaan niin paljon, että mä kun kitaraa soittelin, niin mä aikanaan sitten vaihtoin jopa mun 6-kielisen kitaran 7-kielisen kitaraa ihan pelkästään Kornin takia. Kornista päästään sitten bändiin, joka edelleenkin kuuluu ainakin top 5, ellei jopa top 3 bändeistä, ja jota tulee vieläkin, ei nyt ehkä päivittäin, mutta vähintäänkin viikoittain kuunneltua, nimittäin Slipknot. Niiden ensimmäinen levy, tämä ensimmäinen varsinainen levy, eli se nimeämätön levy, niillähän on tullut siis aikaisemminkin vielä yksi sellainen demo-levy, en puhu siitä, mutta se ensimmäinen varsinainen levy, niin täytyy sanoa, että se levy muutti mun elämän. Mä muistan, mä olin yläasteella, se levyhän julkaistu vuonna 99, ja mun yläasteen luokkakaveri sitten tiesi, kuinka paljon mä Kornia kuuntelen, ja se sitten kysyy multa, että ootko kuullut semmoisesta bändistä kuin Slipknot? Ja en ollut kuullut siitä, ja menin sitten, kun se sanoi, että kannattaa kuunnella, että varmaan tykkäät, kun sä sitä Kornia kuuntelet, niin menin sitten Roadrunneri, eli Slipknotin levyyhtiön kotisivuille, ja 3 biisiä siltä pystyi sitten kuuntelemaan. Ne oli Sick, Wait and Bleed ja Surfacing. Ja mä eläissäni muistan sen, mä ne 3 biisiä tosiaan laittoin kuunteluun, ja Sick oli sitten ihan ensimmäinen biisi, minkä koskaan Slipknotilta kuulin, ja sanotaan, että ensimmäinen 5 sekuntia ja mulla aivan tuli pää räjähti aivan täysin. Mä muistan sen tunteen, kun tuli se, että mulla semmonen, että mitä tuo tämä on, että voiko tämmöstä musiikkia edes olla. Täytyy sanoa varmaan, että ei ole sen jälkeen koskaan mikään bändi niin nopeasti iskenyt sitten niin paljon, mitä Slipknot iski. Toki on, niin kuin nykyäänkin on tosi tärkeitä bändejä ja moni levy on iskenyt aivan kympillä, mutta niin kuin sanoin, niin mikään levy, mikään bändi ei ole niin kuin kertaheitolla ihan siltä istumalta iskenyt niin paljon, mitä Slipknot silloin iski. Ja niin kuin sanoin, niin se levy on oikeasti muuttanut mun elämää. Se on edelleenkin mun mielestä tänä päivänä yksi parhaimpia koskaan tehtyjä levyjä. 3 kertaa on nähnyt Slipknotin livenä, muun muassa silloin kun oli ekaa kertaa Suomessa 2002 Disaster Pieces Iowa-levyn maailman kiertueella ja silloin pääsin Permannolta lähes eturivistä Slipknotin livenä näkemään. Ja tosiaan 3 nähnyt livenä seuraavallekin keikalle jahka nyt tämä pandemiasotku tästä on ohi niin, ja pääsevät Suomeen tulemaan, niin lippu sinne löytyi jo valmiina. Ja yläasteella sitten ollaan vielä Kornit ja Slipknotit oli kovasti kuunneltu, niin sitten alkoin pääsen sisälle black metalliin. Ja mulla ensimmäinen kosketus black metalliin on semmoinen bändi kuin Old Man Child.
Toki oli nyt vähän sen kuullut biisin sieltä toisen täältä ja näin, mutta mä muistan, että Old Man Childilta semmonen levykö Ill Natured Spiritual Invasion oli ensimmäinen kunnon kosketus black metalliin. Levy on julkaistu vuonna 1998 ja mä taisin olla sitten 9-luokalla, kun mä rupesin ihan kunnolla black metallia kuuntelemaan. Levy on vielä tänä päivänäkin ihan älyttömän hyvä, mutta ei ole enää minun mielestä paras levy Old Man Childilta. Niillä on parempikin levy aikaisemmin julkaistu Pagan Prosperity. Mutta tosiaan toi Ill Natured Spiritual Invasion oli semmonen, minkä myötä mä sitten ajauduin black metallia kuuntelemaan ja nykyään black metalli on erittäin erittäin lähellä sydäntä ja rakastan black metallia. Ja black metallissa sitten pysytään, niin päästään bändiin, joka menee tänä päivänä vähintäänkin top 5, ehkä kans jopa top 3, nimittäin Immortal. Tässä on sama homma, vaikka sanoin alussa, että ei ole mikään top 10 listaus parhaista albumeista, niin tässä on toinen levy, At the Heart of Winter, joka on mun mielestä yksi parhaimpia ikinä tehtyjä black metal-levyjä. En tiedä mikä siinä Immortalissa on, että miksi se iskee niin kovasti, mutta tosiaan kun mä black metallin sisälle pääsin, niin sitten tuo levy At the Heart of Winter oli semmoinen, joka sitten vei mennessään ja tänä päivänäkin tulee tosi paljon Immortalia kuunneltua ja mulla oli tosi hienoa, kun mä pääsin Nummirokin backstageillä kerran Apathia tapaamaan. Ja siitä löytyy lyhyt videokin, mutta se meni kyllä vähän pipariksi se, jos sitä nyt edes haastatteluksi voi sanoa, koska mua jännitti tosi paljon, kun yhtäkkiä mulla on tyyppi, jota mä oon kuunnellut sen melkein 20 vuotta, niin onkin siinä nenä eessä ja kättä paiskaa selkään läimässä ja sitten, niin mulla meni aivan pasmat sekaisin, en mä saanut oikein mitään järkevää siinä sanottua, koska se oli mulle niin kuin tosi hieno juttu ja tosi kova juttu, että mä pääsin omaa niin kuin idolia tapaamaan ihan tuolla niin kuin face to face, niin se oli hieno hetki. Suomi Finland perkele! So, first time in Numero. Yeah, first time here. Yeah. What do you think about Numero? I heard this is the first, the oldest festival. Not the festival here. Siinäpä olikin vähintään sekaavaa selitystä 10 levystä, mitkä on mulle tavalla tahi toisella ollut erittäin tärkeitä mun elämässä. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua ja laita kommenttia alapuolelle, niin listataan seuraavat 10 levyä, millä on kans jotakin erityistä merkitystä sitten ollut minun elämässä. Ei siinä. Minä olisin liille. Ei se polta päästä.